Heipä hei arvoisa videon katselija. Jälleen kerran Google on pettänyt. Ja se iskee tällä hetkellä suoraan sinne, missä se todellakin tuntuu. LBR on poistettu Googlen sovelluskaupasta Play Storesta. Okei, ajatellaan sillä tavalla, että LBR ei sinällään tarvitse sitä, eli sä voit käyttää LBR:tä selaimen kautta, ja se on itse asiassa suositeltavampaakin. Mutta se, että Google päätti nyt toimia sillä tavalla, että se ihan vaan raaasti menee ja poistaa ikään kuin kilpailevan tuotteen sen sovelluskaupasta. Ja mihin se sitten vetosi? Se vetosi videoon, joka löytyy LBR:stä, jota ei ilmeisesti ollut merkattu edes matureksi, mutta jossa oli ikään kuin seksuaalista sisältöä, vaikka tämä nyt oli tämmöinen komediaklippi, missä itse asiassa annetaan LBRYNC:n toimitusjohtajan Jeremy Kaufmanin kertoa itse syy sille, miksi Google on poistanut LBRYn sen sovelluskaupasta. So I thought I was going to be making a video about Odyssey today, but I'm not, because we have been banned from the Play Store. That's right, if you pull up the library app on the Play Store, you will now see this. This is the email that they sent us. Just woke up to this. This is the way it works. You just get taken down. There's no warning. You can attempt to appeal with the massive bureaucracy that is Google. But there's no discussion. It doesn't matter that, you have hundreds of thousands of downloads and a good rating. It's not the way the system works. Works quite similar to the way that YouTube works. Comes out of the blue, you don't know it's coming, maybe you can get someone to talk to you, maybe you can't. What's especially delicious is what they cited as the problem here. So here are the images. This is a non-pornographic scene from a comedy. This is Stan Goldstein, representative for the Guinness Book of World Records, here with Joel Stetson and Karen O'Leary, as they attempt to break the record for sexual intercourse. It's not pornographic, right? Let's look at some of the other things that you can watch on apps from the Play Store. Hey, how's it going? Why don't you step out? Take that shit off your... Pretty provocative. Contains some scenes of simulated sex. How about this movie? You can watch this one, but you can't get Library Android from the Play Store anymore. I think we all know why this is happening. Library's been growing tremendously. Charts just going up and up and up. And they're noticing. YouTube's noticing. Google's noticing. And so I suspect we're going to see more and more of this. I do think we're going to be back, but I think we're going to see more and more of this, them trying to play games with us, them trying to come after us. And they're doing it because we are winning. Ja kuten näitte, niin joo, kyllä siellähän on ikään kuin olemassa sitä eroottista kuvamateriaalia siinä videossa, mutta mitään NS-aktiahan siinä ei tulla näyttämään koko videon aikana. Ja kuten nähtiin, mitä Kaufman näytti tuossa esimerkkinä, niin YouTubesta löytyy itse asiassa, jos ei nyt sitten tavallaan seksuaalisempaa sisältöä, onko se niin, mutta raaempaa sisältöä. Ja sen annetaan siellä olla, koska se on ilmeisesti sallittua. Mutta kun LBR:hyn julkaistaan komediaklippi, niin mikä liittyy pornografiaan ilmeisesti, niin se on sitten liikaa. Eli LBR on ollut nyt niinku Googlen kynsissä tässä näin, ja ne on tarkkailleet oikeastaan erityistarkkailussa. Ja kun sieltä sitten löydettiin tämänlainen
hieman erilainen video, niin tottahan toki ne tarttui siihen, että ne oikein odottamalla on odottaneet, että jotain tämän kaltaista saattaisi sinne löytyä, että ne voivat sitten huolettomammin poistaa LBRYn omista jakelukanavistaan, mutta joo, mä näytän teille, kuinka LBRYn saa takaisin. Et kyllähän se teidän puhelimissa edelleen on, mutta nyt kun se ei ole siellä Play Storessa, niin siihen ei enää saavu päivityksiä automaattisesti. Niin käytetään F-Droidi-sovelluskauppaa tai sovelluslataamoa, ja jonka kautta nyt sitten myöskin päivitykset jaetaan loppukäyttäjille. Ja tosiaan, mä näytän teille nyt sen, miten tämä onnistuu. Haetaan toisenlainen sovelluskauppa tai sovelluslataamo nimeltä F-Droid. Ja F-Droid on sovelluslataamo, nimenomaan lataamo. Siellä on iso läjä avoimen lähdekoodin sovelluksia, eli sieltä puuttuu suurin osa maksullisista tai kaupallisista sovelluksista. Niin mä näytän nyt sen teille, että miten me haetaan tämä F-Droid ja sitten miten me haetaan F-Droidista LBRY, että me saadaan sitä automaattisesti päivitykset ja muutkin. Me voidaan myös halutessaan hakea pelkkä APK-tiedosto lbry.comista, mutta se ei sitten omaa sitä automaattista päivitystä uuteen versioon, niin käytetään siis F-Droidia. Ja F-Droidihan saadaan kaikista helpoiten tällä tavalla, että mennään ihan selaimella vaan ja laitetaan hakuun F-Droid. Näin. Ja siinä on ensimmäinen hakuvastaus. Ja siihen päästiin nyt sitten F-Droidin sivulle ja tässä nyt kerrotaan, että mikä F-Droid on ja miltä se näyttää ja bla bla bla. Painetaan download, käydään lataamassa APK. Ja tässä kohtaa nyt sitten, kun sä haluat asentaa sovelluksen, niin mahdollisesti Android itsessään kysyy, että annetaanko lupa nyt esimerkiksi tällä mun Firefox-selaimelle asentaa sovelluksia. Niin katsotaan, mä en ole ihan varma, että kysyykö se mulle sitä, mutta ei. Pistetään. No niin, avaa. Haluatko asentaa tämän sovelluksen? Se ei vaadi erityisiä käyttöoikeuksia. No kyllä me haluamme asentaa. Tässä se nyt kävi näin helposti. Ilmeisesti mä oon jo aikaisemmin tällä jotakin alannut, mutta se kysyy niinku ihan normaalisti kysymyksiä. Itse asiassa näin. Sallitaanko lataaminen tästä lähteestä? Kyllä, salli. Ja toi näytti vähän erilaiselta, kun se on aikaisemmin näyttänyt. Siellä on ilmeisesti se on jotenkin liitetty tuohon sovelluskauppaan, tai siis tuohon Play Storeen. No niin, nyt sitten avataan F-Droidi ja se päivittää sovelluslähteet. Eli tämä toimii vähän samalla tavalla kuin Linuxin pakettihallinnat, että siellä on niinku tämmöisiä lähteitä, mistä se hakee niitä tiedostoja tavallaan niinku järjestelmälaajuisesti. Jonkun aikaa siinä menee. Noin. Ja kuten näkyy, niin tämän oletuksena on hyvin, hyvin vaalea ja iso ruutu, niin nyt käydään ihan ensimmäisenä laittamaan se kummaksi. Noin, nyt silmätkin kestää. Ja sitten me haetaan LBRY. LBRY. Ja siinä näkyy LBRY. Katsotaan, että tämä on suunnilleen aito ja onko tänne jopa tullut versioita. Meillä on 16.2 on suositeltu. Ja tämä kyseinen versio ilmeisesti on. Onko se tämä? Tämä on hassu, että se ei nyt näytä sitä oikeamman. No, silleen väliin. Painetaan nyt vain, koska nyt on tarkoitus tosiaan tehdä tästä yksinkertainen. Nyt se hakee sen APK:n täältä F-Droidista. Ja tässä kohtaa saattaa tulla myös kysymys siitä, että annetaanko sovellukselle oikeus. Eli annetaanko F-Droidille itselleen oikeus käyttää tiedostojärjestelmää ja annetaanko sille muita oikeuksia. Näin. Haluatko asentaa tämän sovelluksen? Kyllä. Ei muuta nyt tässä näköjään kysynytkään. Näin. No niin, sallimme. Noin. Ja itse asiassa, no niin, noin. Nyt siihen tuli, että avaa. No mehän avaamme. Ja nyt meillä on sitten täällä
vanha tuttu LBRY-sovellus, ja se hakee myös automaattisesti päivitykset. Eli tämä ero on siinä, että jos sä menisit LBRY-komiin hakemaan pelkästään sen APK:n, niin se ei asenna päivityksiä tietenkään, koska se on vain sen yhden version asennustiedosta. Niin nyt tämän Aptroidin kautta me saadaan sitten päivityksetkin haettua. No niin, joo. Eli tommonen klippi siitä sitten tuli. Ja kuten näkyy, niin se ei ole hirveän vaativaa, että sen Aptroidin sinne saa sitä kautta sitä LBRYn. Mutta tavallaan loppukäyttäjä, joka ei julkaise esimerkiksi suoraan puhelimesta, tai itse asiassa sekin taitaa olla jo mahdollista, mutta siis niin LBRY:n sovellusta ei sulla ole pakko olla, jotta sä voit käyttää LBRY:tä. Että LBRY:n sisältöhän on saatavilla ihan missä vaan. Siis se on niinku verkkoselaimesta saatavilla, että LBRY TV ja sitten nykyään odyssee.com. En tiedä, miten se kuuluu lausua. Odyssee. Mä laittoin siihen mielellään sen yhden D lisää, mutta se on nyt odyssee.com. Hienolla neon värityskäyttöliittymällään siellä. Ja LBRY:n omilla tunnuksilla pääsee sinne edelleen sisään ja näin poispäin. Että se on vaan tämmönen uusi käyttöliittymä LBRY:lle, niin menkää sitä ihmeisesti ihmettelemään myöskin, mutta siis jos sä haluat puhelimeen LBRY-sovelluksen, niin Aptroidi on se paras paikka. Ja kyllähän niin kuin Kaufman meinaa jättää, tai on varmaan jättänyt jo valituksen Googlelle, mutta en tiedä. Se sovellus ei ole sinänsä pakollinen oikeastaan kenellekään, ei edes niille, jotka julkaisee suoraan puhelimesta. Et jos se taitaa onnistua jo, että se pystyy TV:hen ladatakin puhelimesta suoraan, mutta kyllä se Google on, kyllä se on. Se on paha. Siis tämmönen hyökkäys niinku tiedon välitykseen ja erilaisten palveluiden niinku esiin tuomisessa ja tämmöisessä niinku, että vastustetaan tavallaan puhdasta kilpailua. Sehän tekisi vaan YouTubellekin hyvää, jos se kilpailu olisi reilumpaa, mutta niin kuin näkyy, niin totta kai Google on omiensa puolella ja tämänlaista. Tuleeko seuraava hyökkäys sitten vaikka sähköpostisovelluksia vastaan, että Outlook, varo, Microsoft, Google tulee sinunkin luoksesi, koska joku on saattanut joskus lähettää jollekin sähköpostia, jossa on pornografista sisältöä, niin se on teidän vika, sovellus pois kaupasta. No, LBRY oli ilmainen, se oli vaan se idea siinä, että kun se on siellä Googlessa, niin sen saa sitten helposti, mutta Aptroidi on hyvä vaihtoehto, siellä on paljon avointa lähdekoodia, mahtavia työkaluja. Siellä on jotain pelejäkin, menkää ihmettele, siellä on vaikka mitä kivaa, ja siellä on LBRY myös, no niin, ei siitä sen, heippa hei.